Okei, mulla on 5 flashia. No niin, morjesta taas kaikille. Tänään kuvataan, mä pelataan Ranked ja Emeli K. Ja nakkaa videosta. Ei, kato, mä droppaan mun kaikki. Laittakaa koodi XQ Item Shoppiin. 3. Mulla on... Se on parempi koodi kuin joku Trash Arsenal koodi. Mulla on 3 isoa 6 flashia ja 4. 4 miljoonaa. Älä aina vaan kiroile. En mä kiroilla, mutta... Ei niin Miksu vasta niin paljon kiroilla. Miksu kyllä kiroilee. Välillä. Mut sä kyllä kiroilit enemmän mun mielestä. Ouu! Mä roustasin sut. Mä roustasin sut. Ja siihen tän otsikossa tulee Aksu pousta. Bubbo. Emeli Mäkissä tykkää syödä heseä, koska mä en tiedä miten se voi olla mahdollista. Mutta Emeli taikoo itselleen heseä hänen naaman eteen. Aksu haistaa. Aksu tykkää koordinoida Vihuja! Vihuja! Älä mene pusyjee. Mä menen. Se on taas varmaan se botti, joka ampuu sen mitä mitään. Ei kun nää on ihan aitoja! Mä kerään täällä raksaa. Kerää sä vaan ihan rauhassa raksoja. Eiku onks tuo viivu? Mä en nössöi. Eiku mä vaan keräsin vähän. Okei, kräkki. Onko? Tää on käppää. Kaksi whitea. Mä tuun sinne. Mulla on movementtia. Okei, toivottavasti nyt sun ääni kuuluu näissä videoissa. Ootko varma? 36 whitea. Mä tuun! Sä oot menettänyt vähän domaa. Voitko tulla? Joo. Please, nyt Aksu rännät sitä jälkeen selästä. Nyt tuu sen selästä! Rännää sitä. Jäi. Oliks sä toi joka ampui häneltä? Olis yksi fragi. Eka fragi ja nyt pelataan sitä placementtia. Ai että on meillä yksi fragi placementti. Hetkonen, mulla on melkein käppiroksot! Keretään vaan! Mä aloin tekee muuten Skybasea. Täällä. Mä en kyllä tuu. Mä en tuu mitään Skybasea tekemään. Onko se on mitään, että sä et tee, mutta mä teen. Silleen niinku... No ihan rauhassa. Jos sä choppaat mun, niin mä en enää ikinä pelaa sunkaan. No mä choppaan sua, niin mä menen vaihtaan kohtaan. Mä menen. Nää on vihuja. Ne vaan ihan rauhassa. Riibuuttas! Mennäänkö tää oitelee? Mä naunaan nää, koska toisella... Tää riibuuttas! Jätkällä toisella ei oo aseita ja toinen on varmaan bobo. Ehkä. En tiedä, mietin kun se on joku salarakenne. Sitten on huono. Täällä on joku mongraali varmaan. Mongraali on seuraavalla. Joo, täällä on vihuja. Lisää. Mulla on miakka. Otiks se sieltä miakka? Ei, mutta mä pystyn rännään. Mä rännään sen verran chin-chin. Hei, tuollakin patutaan. Nyt tulee chin-chin miakasta. Jäi. Toinen jäi. Mä pineen. Pine. Ihan ykkönen. Jäi. Naps. Leppa niin muskeli, mutta ei tarvii. Onhan sulla siellä. Vedä toi. Joo. Mä lähden tekee Skybaseen muuta hetkonen. Vedä toi iso samalla. Mä voin lähteä tekee Skybaseen muuta. Mä tajusin sen. Noniin, niillä on vaan loppuaisista. No ei sun tarvii edes. Onks sulla... Mulla on käppiraksa, mulla on kaikki käppii. Lähdenkö tekee? Mä voisin tehdä Skybaseen. Lähdenkö? Mä lähden tekee. Meillä on 3 fragia. Eiku miksi ei tee? Jos se ei droppaa mua.
Toi Miksi tekniikka. tää ei buildaa? Aksu, toi ei oo Miksi tää ei mitään maailman buildaa? Miksi tää ei buildaa? En mä tiedä. Okei. Tässä puskas. Puskas. Etkä ampumaan rappusta. Ei Ammutaan sua. olekaan, ei. Älä karkuun. Give me that, wow. Kuinka kaukaa toi ampuu? Onks tos puskassa vihu? Varmaan. Olen kyllä ampunut. Ei. Mä yritän tehdä katsojille parasta kontsaa. Niin käykää tilaamassa mun kanavaa ja tykätkää tästä videosta. Käykää tilaa munkin kanava. Käykää tilaa Jesse Kekkilästä. Se tekee sinne hyvää sisältöä itekin. No käykää kattoo kun Aksu klippaamaan. Kiitos. Ja käykää kattoo kun mäkin klippaan Aksu. Mä en edes tiedä mitä ne vähän klipit oli. Mä kysyin Väinöltä kummalla oli parempi, se sanoi että mulla. Ja Miksukin sanoi, koska mikä se sun klippi oli? Sä edittasit ja ammuit haulikolla. No se oli vittu klippi. Hei viu! Mikä tää muu taas soolo? Mulla on näkökaa shing. Mulla kestää niin kauan niin Mitä se on tuolla? Tää puskee mua. Shing. Ammu takaa. Ja jos mä Ota halu, että Tässä on Huuto, äiti. Mullakin on vihu. Kräkki. Mullakin on vihu. Ei se oo minua, älä sen. Edit Kurs! Ei! 26 HP! Sä sait tapon. Niin sain, mutta se jäi 26 HP. Tossa oli hyvä peli, 4. Please. Se paljon. 7 plus. 10 hyvä peli. Ready. Heikko toi jäi loville. Toi kuolee Stormi. äiti. En mä jaksaa. Mä lopetan kohta jo, äiti. Kello on 7 vasta. Siis kuoliks täälläkin Stormi? Kuoli. Laitatko se ready? Joo, oota. Lähtiks joo se? Miks mä kyllä waiting for palteille? Mitä helvettiä? Mullakin. Jos sä laittaisit readit, niin sitten ei. No niin. No niin, vihreä menee. Äiti, mä otan haju. Se kuoli Stormi. Emeli, onks sulla video? Ei. Laita sä. No en mä jaksa. Please. Sun ei tarvi Ehkä tehdä jossain siitä kohtaa. puhua. Sun ei tarvi edes puhua siinä kenellekään. Ehkä jossain kohtaa. Okay. Eiks niin Emeli, tuo oli hyvä peli? Joo, meillä ei tappaa. Itse se oli lähellä. Sä miinasit mä vielä tappan. tappaa sen jätkän. Niin se jäi 26. Jos sulla olisi ollut shing-miakka, sä olisit tappanut. Edit-korsasitko sä ja klippasitko sä sen vihu? Joo, se mä klippasin sen toisen. Oispa mulla ollut klipille. Mitä sä niinku teit, et sä klippasit sen? No siis, mä olin high groundissa. Mä vedin niinku tuplat niinku alaspäin. Tai varmaan. Niinku tälleen. Sitten tänne. Joo, Sitten, mä vedin. niin sit mä edittasin ne. Sit mä buildasin siihen niinku näin. Sit se ei päässyt pois. Se oli mun full boxis. Sit mä vedän 200 ja sitareja sen. Hyi, sä oot niin hyvä pelaaja. Oispa ollut nyt mä pistän kyllä klipit päälle. Mä olin silleen, mulla oli niin moro. Mulla oli niin silleen... Oota, mä teen aloitin. Se on maiskovaa
kaikille meikäläisille hyväkseen. Tänään pelataan Emelika Duo. Saatiin äsken 4 pelit ja nyt me molemmat kuvataan Emelika omille kanaville video. Nauttikaa. Niin Aksu, niin siinä... Mulla oli niin paljon raksaa, niin mä lähdin build-paikkaan sitä sitten. Siis mä katsoin just kun mä pääsin, niin siis mä just näin kun sä vielä vedit siihen sen pumpushotin. Tai en mä tiedä. Ja pitäisikö mulla alkaa edittaa, kun mulla on kone. Mennään taas onkin vähän rauhallisempaa paikkaa. Mennään ehkä tänne, mennään tänne. Alkoi testata. Mä oon hyvä fighttaus, mulla on raksaa. Ja huomenna saattaa tulla ehkä mietitään, niin se tuli istin ehkä. Voin todistaa, tai sanoa jo, että mun kone on... Eikö siis se on Lenovo? Ai Lenovo. Lenovo pelitietokone, joo. On Se hyvä. näyttääkin on Lenovo. Häh? Miten? Joo. Siis se näyttääkin on Lenovo. Tää mun pelinäyttö on Kepleri. Eikö siis se mun näyttö, se mun lainan näyttö, ketä aina kun joku tulee, se millä sä pelasit kans, kun sä olit näitä yöllä. Se on Lenovo, se. joo. Okei, mä sain Äiti, kiinni. jos et jaksa ikinä enää tätä ääntä, niin kannattaa ostaa vähän hiljaisemmin näppäimistä mulle. Onneksi tänne ei tullut konsooni saada. Eiks niitä mä oon parempi näppäimistöllä? No, oot sä kyllä varmaan nykyään. Mutta silloin kun sä aloitit, niin sä olit ihan paska. Sillä meeneellä. En nyt tiedä. Tää on ihan ok. Mä osasin mä ykköset ehkä just. Nykyään siis kato mikä setit mulla. Vähän vaikea katsoa. Hyi että sun settää. Mä sain legepis. Naps. Nyt raksan keräyksen, niin pystyy kiittämään. Oispa mulla ollut klipit päällä. Siis se oikeesti full piece, se veti 200 siihen. Se oli vähän silleen. Jätkä oli vielä silleen 200. Sit mä olin silleen seuraava. Ja sit sä kuolit silleen ja tuli karma. Niin, tuli. Mä sain tiimin siltä. Sen tiimettivat oli silleen moro viu. Tos siinä oli niinku mä en. Moro viu. Avataanko tää vaultti? Meidän pitäis saada vaan se key. Ai. Sun pitää etsiä sellainen slurpi tai se toi. Snoop Doggi. Kun yhdet naiset. Mä sain niinku pelisäkein maassa. Mä käyn vähän farmaan raksaa, niin mä pystyn taas purfäättää klippaa. Ois pitänyt kuunnella sua ja laittaa se klipin päälle heti. Niin, mä yritin sanoa sulle, että laitapa klipit, jos on tilanne. Nyt se slurppi, missä ois slurppi? Mä haluun ton valti. Vedän missä täällä on. Mä haluun varmaan kaikki. Give me now, wow. Vittu mä klippasin ihan pahasti. Jätkä vaan piissaroi sitä jätkää. No ei tää on niin tryhikombo. Tämä skin ja sitten F-Bank. Miksi mä heitin tän botin menee? Hei, täällä on suppuli! Kato mappia. Mä en suppuli. Se on vihuja, ne on ostanut sen. No kiitos pölli. Pölliks? Et sä pöllinyt sitä? Eiku ei täältä saa mitään asetta, täältä saa pelkkää hiireä. Ihan huono suppli. Ei, miksi mä... Siis mä en enää osaa tyyliin. No niin, vihdoin mä sain sen. Ai saiks sä sen valttukin? Joo. Nää se ite mennä vaan. Oota, älä luuttaa kaikkea heti. Mä jätän sen. Oota, lasketaan monta chestiä siellä on, riippuu. Mä tarviin raksaa, niin mä pystyn taas. Tai no mä menen vaan kattoo mitä sieltä tulee ja tää sulle sit sellaista jämää siitä. Saan mä vähän raksaa sitten siellä. Ihan kun mä en osais build-fightaa. Ei lege ar. Ei mä se on se.
saa mätä. Mä haluun haulikon. Mä sain. Sain haulikon. Mä otan tän. Oh my. Siis pitävää ulti. Nää on jotain. Joo. Siis mun seti. Näkisipä. Okei. Kato mun settejä, kato mun settejä. Kato mun settejä. Oh? Oh? Hyi hitto. Reboota. Onks sulla vähän aina? En mä tarvii raksaa. Anna vaikka. Koska meillä on niin sairaat setit. Tarviiks mä klingerin? Sä klingerit on vähän sä. Ihan trash. Mä kerään vielä hei tässä vihu. Onko? Vihu. On. Tuu. Kyllä sä nyt sen tapait, jos mä sä äskeisessä pelissä myös tappua. En tapa. Nyt tulee! Mä craftasin. En muista. Mä craftasin jotain. Toinen jäi! Aro. Nonni. Miksi sä nyt pitää tulla toiset mihin toitiin? Haja! Siellä niin! Toinen jäi! Ei mitään. Mut kuitenkin. Ei tästä pitäis tulla niin paljon miinusta. Tuliko 7? Mitä pussaa? Mä sain Mitä mä taas tein? 7. Kerro mulle mitä mä tein! Enhän! Mä en oo koskenut mihin! Ei! Korkotaan Peppi. Okei, tää uusi Tää jääkaappi mun toimii. äiti on niin rasittava, niin moi moi katsojat! Moikka Emeli! Joudutko sä lopettaa? No joudun kun mun äiti väsyttää ja nyt se menee nukkuu. Okay. Ja nää kaikki on mennyt videolle.